Niin, lähtö on tapahtunut. Kontiolahden stadionin lähdön alus on tämmönen tasainen, jonka jälkeen tullaan ensimmäiseen alikulkusilta. Tasaisen jälkeen tulee kaksi siltaa, jossa pitäisi pystyä kiihtymään vauhtia, että molemmat sillat menisi hyvällä vauhdilla ylös. Sen jälkeen tulee pitkä lasku ja ennen sitä on tasainen, jossa pitäisi pyrkiä kiihtymään vauhtia, jotta saadaan kovat vauhdit mäkeen. Pitkän laskun jälkeen lähdetään laskeutumaan kohti Höytiäisen rantaa. Ja nyt kun ollaan täällä Höytiäisen rannassa, niin täältä alkaa varsinainen niin sanottu hiihtäminen. Ja ennen S-nousun alkua on pieni valottava lasku, jossa voi vähän kerätä voimia ennen tulevaa nousurypistystä. Nyt edessä oleva S-nousu on ensimmäinen kolmesta noususta, jossa punnitaan hiihtäjän fyysiset ominaisuudet. S-nousun loppuvaiheessa pitäisi pyrkiä kiihtymään vauhtia tulevan laskuun, jotta loppuliuku olisi mahdollisimman hyvä. Tämän jälkeen saavutaan uudestaan lähelle Höytiäisen rantaan, jonka jälkeen alkaa toinen kolmesta noususta. Tämä nousun nimi on se kiven nousu, joka on pituudeltaan Kontiolahden kaikkeista pisin. Hiihdettävä kiven nousun jälkeinen tasainen on hiihtäjän kannalta erittäin tärkeä, koska jos täällä jaksaa tehdä töitä, syntyy myös hiihdossa eroja. Tasaisen loppupaissa on tärkeää myös kiihdyttää vauhtia laskuun. Seuraavaksi edessä on Kontiolahden viimeinen kova nousu, nimittäin seinänousu, joka on hiihtäjän kannalta todella raastava. Nousussa pitäisi saada päälle niin sanottu kuokkavaihe, jotta vauhti olisi mahdollisimman kova. Nousun päältä pitäisi pystyä lähtemään terävästi liikkeelle, jotta hiihdossa ei syntyisi eroja. Ennen ammuntaa on muistettava se, että miettii, millä sykkeellä tulee ammuntaa,
Kontiolahden paikka jo niistä kaikkein helpoimmista päästä, joten urheilijan kannattaa miettiä, millä sykkeellä ammuntaan tullaan. Lisäksi on myös huomioitava tuuliolosuhteet ja muut ammuntaan liittyvät asiat. Kun ammunta on ohi, jos tuli sakkoja, on kierrettävä sakkorinki, joka on noin 150 metriä. Ja tämän jälkeen, kun sakko on kierretty, niin ei kuin uudelleen lenkille.